keskiviikko iltaa kaikille, oikein hyvää sellaista ja tervetuloa mukaan seuraamaan. Tervetuloa mukaan seuraamaan Muhoksen jääklubi, tai KKP vastaa Muhoksen jääklubi ottelua. Kumpi KKP pelaa tuossa muikkia vastaan eka? Okei. Eli KKP Vaitti vastaan muikki peli tässä. Vähän on heiluva käsi tähän alakuun, mutta pystyttekö laittamaan kommenttia sieltä vastaanottimen ääreltä, että kuuluuko teille äänet ja näkyykö kuvaat, niin siihen voi rohkeasti laittaa viestiä tuohon siihen chattiin. Tässä tosiaan pelaavat siis Muhoksen jääklubi KKP:tä vastaan. Muhoksen jääklubin maalissa numero 1 Jami Tuppurainen. Kenttäpelät 6 Oliver Korkala, 8 Elmeri Tervok, 9 Elia Rytilä, 10 Lenni Jaakola, 11 Eeli Pirnes, 12 Renne Pikkuaho, 17 Elmeri Pikkuaho sekä 29 Jare Karttunen. Ja KKP Vaitilla, joka pelaa tässä siis sinisissä paidoissaan, muikki on valkoisessa ja KKP Vaitti on sinisessä. Heillä maalissa Roope Pekkala, numero 20. Onko se Pekkala maalissa? On Pekkala. Tässä pelaavat sitten katsotaanpa, onko täällä kaikki merkattu. Tähän on ainakin papereihin laitettu 79, Aatos Rusanen 39, Aimo Nousiainen 14, Iisa Isokääntä 72, Jaakko Ylikulju 3, Joa Pitkäkangas 30, Lauri Savolainen sitten 16, Peetu Kemppainen 34, Viljo Kalle Väänänen. Siinä siis tämä KKP Vaitin pelaaja. Kemppainen siinä, tämä numero 16, ja maalissa tosiaan KKP Vaitilla on Roope Pekkala. Toivotaan, että kuva- ja ääniyhteys toimii teille sinne kotikatsomoihin aivan hyvin. Vähän oli alussa haasteita tuon nettiyhteyden kanssa, mutta nyt mennään tällä ja toivottavasti sinne välittyy tunnelmaa täältä jäälihallilta. Mahtava päästä selostamaan tässä ja kuvaamaan U8 Leijonaliigan ottelua. Kiimingin kiekkopojat vastaa Muhoksen jääklubi. Kerran vielä kokoonpanot tässä läpi muikin maalilla. 1 Jami Tuppurainen, kenttäpelaajat 6, Oliver Korkala 8, Elmeri Tervo 9, Elia Rytilä 10, Lenni Jaakola 11, Eli Pirnes 12, Renne Pikkuaho 17, Elmeri Pikkuaho ja 29, Jare Karttunen. Siinä pikkuhiljaa kaikki valmiissa tähän otteluun. Roope Pekkala siis KKP maalilla. Kenttäpelaajat Aatos Rusanen, Aimo Nousiainen, Iisak Isokääntä, Joa Pitkäkangas, Lauri Savolainen, Peetu Kemppainen ja Viljo Kalle Väänänen. No niin, Toni Kaisto laittaa peukkua. Kuuluuko Toni Kaisto äänet ihan hyvin sinne kotikatsomoon? Ja pahoittelen, jos kuva voi olla välillä vähän nykivä. Yllättäen tässä nyt aikaisemmin ollut aina hyvä nettiyhteys täällä, mutta nyt oli jotenkin sitten vähän heikompi. Mutta nyt tulee KKP:lle sinne maali eteen, hakee siellä ensimmäistä paikkaa jo Kemppainen. Nyt kiekko siitä sitten Pitkäkankaalle, joka pyöräyttää sitä ja sieltä pääsee muikin pelaajat sitten hetkeksi ainakin väliin. Siinä kiekko sitten muikilla Pikkuaholla. Näin tulee siitä. Elmeri Pikkuaho toimittaa. Anteeksi, Pirnessä siinä on. Eli Pirnes, joka toimittaa tältä pienessä kulmasta. Ja nyt lähtee sitten KKP iskemään vastaan ja tulee paikkaa. Veto lähtee sieltä. Hyvin pääsee sieltä KKP-pelaaja Peetu Kemppainen vetämään, vaikka vähän meinaa siinä tasapainokin pettää, mutta Kemppainen pelaa tilanteen hyvin loppuun asti. Näin pääsee sitten kiekkoon Jaakola. Kiekko kuitenkin nappaa uudelleen nyt sitten Kemppainen. Peetu Kemppainen vähän jää kiekko matkasta ja Pirnes tulee tilanteeseen. Pirnes yrittää harhauttaa siinä Kemppaista. Uudelleen Pirnes kiekossa siellä omassa päädyssä. Eli Pirnes
vahvasti Buhoksen kourauta mukana aina siinäkin tilanteessa silloin, kun Pirneksellä on kiekko. Ja nyt sitten maaliin eteen pääsee yrittämään KKP-pelaaja Aivo Nousiainen, aivan huippupaikka. Ja Tuppuraisen loistava torjunta. Nyt tulee Pirnes toiseen päätyyn. Pirnes pyöräyttää vanhan aikaisella, mutta ei aivan saa kiekkoa laitettua maaliin. Siinä Muikilla huippupaikka, mutta olipa Tuppuraiselta loistava torjunta. Kun siellä pääsi Nousiainen yrittämään KKP:lle maalia, 0-0 mennään täällä jäälihallissa. Tässä on sitä liikunnan riemua ainoimmillaan. Sitten tulee Pirnes, ja Pirnes vieressä kulmassa KKP maalivasi torjuu kiekko tää pelattavaksi. Ja sieltä lyö maalin edessä sitten Jare Karttunen kiekon maaliin, ja Muikki siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Siinä hyvin torjuu tuo Pekkala, mutta se jää tuohon maali eteen, siinä ei tullut pojan puolustajat ihan putsaamaan tuota maalin edusta, ja näin pääsi sitten lyömään sieltä. Karttunen kiekon maalina, Muikki johtaja, näin sitten kiekon perään sieltä luistelee täydellä höyryllä Savolainen. Tämä on mahtavaa nähdä tässä junnukiekossa, kun pelaajat tulee vaihdosta, niin sinä intoa sillä. Nyt tulee Muikille paikkaa 2-0 vastaan, mutta yli vetää siitä Helmeri Tervola, loistava tontti, mutta yli lähtee Tervon nosto tällä kertaa. Siinä oli Helmeri Pikkuaho mukana, 2-0 pääsivät hyökkäämään. Näin nappaa kiekkoa sieltä sitten Väänänen. Viljo-Kalle Väänänen KKP-pelaajista. Kiekko tuonne päätyy tässä. Muikki johtaa siis 1-0 KKP:tä vastaan. Jare Karttusen maalilla. Pirneksen veto jäi siihen maalikulmalle pyörimään. Ja Karttunen pisti sitten irtopalat maaliin, kun ei aivan KKP-pelaajat ennättäneet tulla siihen putsaamaan maali edusta. Sitten tulee kaukaa tuosta pienessä kulmassa toimitus. Sen hyvin KKP selvittää. Täältä lähtee laidan kautta sitten pelaamaan siitä Rusanen. Tilanne jatkuu. Lopulta kuitenkin hyvin tulee puolustustehtäviä siinä Aatos Rusanen, kun siinä oli Muikille tulossa jonkunnäköistä tonttia. Rusanen laittaa kiekkoa sieltä liikkeelle. Siellä on Savolainen sekä sitten Väänänen KKP-pelaajista. Nyt tulee sitten Muikille paikkaa tuohon maalin edustalle. Loistava heittäytyminen siitä KKP-pelaajalta. Hyvin heittäytyy siinä Nousiainen. Nyt on vetopaikka. Veto lähtee ja hyvä torjunta. Pekkalalta loistava torjunta, kun Muhoksen jääklubin pelaaja toimittaa kiekkoa. Elia Rytilä oli toimittajana. Loistava torjunta siinä Pekkalalta. Nyt painaa Muhos päälle siitä, mutta hyvin tulee tilanteeseen sitten Savolainen, joka nappaa kiekon. Täältä yrittää vasemmalta mennä, mutta tilanteeseen tulee Rytilä. Anteeksi, Korkala siinä on puolustamassa. Oliver Korkala, ja nyt on sitten maalivahti siellä. Saa peitettyä kiekon allensa. Eli Jami Tuppurainen, Muikin maalivahti, peittää kiekon allensa. Tässä vaiheessa vaihto. Siitä Kemppanen hyppää jäälle, intoa täynnä. Perässä pitkä kangas, ylikulju ja sitten vielä Rusanen. Siinä KKP-nelikko ja maalin edustalla. Sieltä yritetään toimittaa ja Tuppurainen sulkee kiekon alle. Tai Jami Tuppurainen, Muhoksen jääklubin kasvatti. Tai Muhoksen jääklubin pelaaja. Sieltä aikoinaan Jami Tuppurainen lähtenyt Muhokselta ja on kyllä hienon uran tehnyt Jani Tuppurainen, joka on tätä nykyään toimii tuolla Bestsotilla sitten tuommoisena valmentajana. Bestsot on siellä Kuopiosta semmoinen laukaisu kautta, no miten tämä nyt sanoisi, semmoinen klinikka, missä pääsee tietokoneavulla kaiken näköisiä mittauksia tekemään. Ja leiriähän on tulossa Ouluun, tai tuonne Kempeleen hallille varmaan tuossa, oliko viikolla 10 muistaakseni. Ja näin lähtee sieltä tulemaan sitten Aatos Rusanen. Rusanen pienessä ja tekee maalin. Koko petä soittaa yhteen. Aatos Rusanen maalin tekijänä. Näin on numerot 1-1. Ja Rusanen tuulettelee siinä onnistumistaan. Niin pitää tehdäkin silloin, kun onnistutaan, niin silloin saa näyttää tunteet. Kiekon nappaa siitä sitten KKP:ltä Kemppainen. Pirnes tulee tilanteeseen. Ja Rusasen veto lähtee, maalivahti Tuppurainen torjuu. 1-1 lukemat. Nyt on tasaista meininkiä tässä ottelussa. Jaakola, siihen tulee kuitenkin kimppu, pitkä kangas taistelma. Jaakola jäänpintaan heittäytyen. Ja lopulta tulee tilanteeseen Pirnes, ja näin lähtee Eeli Pirnes. Tämä Pirneksen haastattelu on muuten katsottavissa Partaviken YouTube-kanavalta. Hän oli isoveljensä kanssa tuossa Raksilassa kerrattain, ja hyvin iloisella mielellä oli. Partaviken pääsi haastattelemaan, ja olikohan 5 maalia tehnyt siinä ottelussa. Näin laittaa sitten Rusanen kiekkoa liikkeelle, mutta kiekon nappaa uudelleen Pirnes. Hänen isänsä aikoinaan tuolla Utajärven urheilijoissa myös kiekkoilut. Hän on hallinnut suvereenisti tällä kaudella tuota kolmosdivaaria. Vartavikekin menee keväällä sitten. Keväämällä sitten, kun ne ratkaisupelit alkaa, niin menee sinne Utajärven pelejä kyllä varmasti selostelemaan. Ei tiedä, vaikka saadaan tuo
Eeli Pirneksen isä Harri sitten kommentaattoriksi. Se oli mahtava kokemus viime keväänä, kun oltiin tuolla Ylivieskassa Populatiimi ja UU-välissä peleissä selostus kautta kommentaattoreina. Siinä oli Muikki tulossa KK-pelle paikkaan, mutta Muikki hyvin tämän selvittää ja näin tullaan täältä Oliver Korkalan toimesta. Korkala kiekossa, sitten kiekkoa siihen Tervolle. Näin pääsee kuitenkin kiekon nappaamaan Nousiainen. Nousiainen lähtee siinä Tervo hyvin välissä katkomassa ja sitten kiekon perään sinne pikku, tuo eikö sieltä pääsekin KKP-pelaajaa. Sieltä maalin takaa. Pääseekö siitä KKP rakentamaan? 1-1 tosiaan lukema tässä ottelussa KKP ja Muikin välisessä pelissä täällä Jäälihallissa. Seuraatte hyvät katsojat suoraan lähetystä. Ja sitten kiekko on Elmeri Pikkuaho. Pikkuaholta meinaa vähän siinä kiekkokanalta, mutta pääsee hyvin tulemaan. Sitten syöttö, mutta sen katkoo hyvin siinä Kemppainen. Ja näin iskee KKP vastaan Kemppainen. Korkala yrittää päästä huitamaan. Kemppainen hakee etukulmaa, ampuu kuitenkin hiukan ohi. Hyvin Tuppurainen peittää tuota maalin etukulmaa niin, että olisi torjunut joka tapauksessa, vaikka se maalia kohti tuo etukulmaa tuo kiekko olisi tullut. Kiekko on sitten uudelleen siitä Kemppainen. Kemppainen nostaa kiekkoa liikkeelle. Täältä vasemmalta Kemppainen yrittää pyöräyttää sitten pikku puottoa. Uudelleen Kemppaisen syöttö. Se menee tuonne toiselle puolelle sitten kilpailuistelussa sinne Tervo sekä sitten KKP-pelaajista siinä. Savolainen oli tuo numero 30. Täältä kiekko sitten Elmeri Pikkuaholle. Pikkuaho välissä Savolainen. Ja siitä vetopaikkaa. Vaihto tässä vaiheessa. Lukemat 1-1. Nousiainen. Ja tuo Karttunen vei Muikin eka 1-0 johtoon. Ja sitten Rusanenhan se oli, joka tasoitti. Näissä lukemissa ollaan täällä Jäälihallilla, kun sieltä hakee sitten Pirnes vauhtia. Pirnes tulee, mutta joutuu siinä jään pintaan, kun siinä Savolainen sen verran tuossa reitillä. Tuolla oltiin kannustamassa meidän nuoria. Onkohan siellä vielä puupenkit? Täällä Jäälihalli katso. Kyllä, puupenkit on Jäälihallissa edelleen. Ja siellä näyttää hyvin porukkaa olevan. Tuossa viereisellä kentällä pelaa Kärpät ja KKP. Mutta Partavik ei oikein pysty nyt siihen peliin keskittymään, kun mennään tätä peliä tässä. Tämä on tasainen peli. Tässä mennään 1-1 lukemissa. Tuolla toisella kentällä taisi olla niitä Kärpät 2-1 johdossa KKP tuota toista joukkuetta vastaan. Mä seuraavaksi kuvaan sitten tuon KKP toisen joukkueen peli. Näin siitä sitten Pirnes. Ylikuljo siinä luistelee vierellä. Pirnes pitää kiekkoa. Pirneksen syöttö. Näin muuten tuota Pirnestä tuolla viikonloppuna Oulun hallillakin oli seuraamassa pesäpalloa. Eli tätä Eeliä tuntuu myös pesäpallo kiinnostava jääkiekon lisäksi, kun syöttö lähtee. Mutta sen katkoo Rusanen. Ja Rusanen laittaa kiekkoa sitten tuonne liikkeelle. Siinä ensimmäisenä yrittää Pikkuaho. Eli Renne Pikkuaho on tämä numero 12. Ja 17 sitten on Elmeri Pikkuaho. Siitä maalille KKP, anteeksi, Muikki syöttää, siinä on paikka ja loistava torjunta. Oli Pirneksellä hyvä veto, mutta hyvin ottaa Roope Pekkala torjuntaa KKP maalilla. 1-1 lukemat säilyy taululla. On mahtavaa seurattavaa tämmöinen, kun mennään tasaisissa merkeissä. Siitä yrittää lähteä KKPltä Savolainen, mutta hyvin on siinä Pikkuaho, Renne Pikkuaho, joka nappaa kiekon. Uudelleen sitten Savolainen. Pahoittelut, jos Partavike tässä vähän liikaa hehkuttaa. Voin sanoa, että täpinä on sen verran miehessä, että nyt on into piukeana täällä, kun pääsee sellaiselle. Jos jotakin häiritetään näin paljon tunnetta mukana, niin voitte laittaa volyymea sitten vähän pienemmälle. Näin on vaihto tässä vaiheessa. 3-1 siirtyy viereisellä kentällä Kärpät johtoon. Siellä pelaa siis Kärpät vastaan KKP Blue. Ja 3-1 johtaa Kärpät. Täällä siis 1-1 lukemissa mennään. Todella tasainen. 3-0 johtaa Kärpät tuolla viereisellä kentällä. Kyllä, ja tässä on 1-1. Ja sitten Ylikuljulle tulee paikka veto ja maali menee. Näin johtaa. Katsokaa Ylikuljun tuuletusta siinä. Numero 72, niin kuin Joonas Donskoilla. Sama pelinumero. Ja aika semmoiset vaatimattomat näyttää siltä, että Ylikulju on tottunut. Jaakko Ylikulju näitä maaleja tekemään. Ja sitten lähtee veto ja hyvin pistää kyllä nousia. Niin kroppaa liikoo tuossa maalin edustalla. Oli kyllä, siinä oli isoa seurasydäntä kyllä näyttää siinä. Tuo maalin edessä jäätä peittoon pistävä pelaaja. Ja sitten paikkaa KKP:llä Kemppainen vetää. Tuppurainen torjuu. Kiekko on täältä sitten Elmeri Pikkuaho. Tilanteeseen tulee myös Nousiainen. Elmeri Pikkuaho siitä pääseekö lähtemään. Elmeri Pikkuaho syöttö ja siitäkö tulee paikkaa sitten Elmeri Tervolle. Tervolta jää vähän kiekko. Nyt on paikka ja maaliin menee. Näin sieltä pistää sitten Oliver Korkala kiekon maaliin.
Ja voisin melkein he veikata, että tässäkin maalissa vahvasti mukana eräs automerkki, jota tähtikeulaksikin kutsutaan, jos hänen isoisältä, tämä Oliverin isoisältä mennään kysymään, niin veikkaisin, että kyllä sieltä tähtikeulaa. Terveisiä vaan sinne, jos käsittääkseni tämä on Etkun pojan poika, niin Etkulle vaan terveisiä vastaanottimen äärelle. Uudelleen Korkala hakee etukulmaa. Kiekko sitten täältä Tervolle. Tervo. Nyt pääsee yli Kulju. Yli Kulju toimittaa sieltä ja näin sitten uudelleen pääsee Korkala. Oliver Korkala. Tällä isoveli pelaa tuossa 2011 syntyneessä, jos on oikein käsittänyt. Ja Korkalahan pääsee vauhtiin. Pistää toisen peräkkäisen maalia. Muikki siirtyy tässä johtoon sitten 3-2. Korkala iskee pari peräkkäistä maalia. Se Arttu vai Anton vai se Alvar, se isoveli, mutta nyt tulee Pires ja ei aivan. Hyvin on Pekkala mukana tilanteessa, maalivahti Pekkala 3-2 siirtynyt, siis Muikki johtoon tässä ottelussa ja Pirnes pitää tässä kiekkoa. Näin Pirneksen veto lähtee hyvin, on siinä Rusanen välissä ja kiekkoon pääsee sitä tuo pitkä kangas. Uudelleen Pirnes. Siitä sitten Rusanen. 3-2 johtaa Muikki, kun Rusanen toimittaa, pomppii. Toinen aika paha pomppu tuonne maalille, mutta Jami Tuppurainen on edellä maalissa. Pirnes. Täältä näin Pirnes yrittää syöttää tuonne maalille, siitä uudelleen. Rusanen pääsee kuitenkin väliä, toimittaa kiekkoa kulmaan ja sinne lähtee sitten Väänänen. Ensimmäisenä kuitenkin Jaakola, Lenni Jaakola sieltä Muikin pelaajista tuolla kulmauksessa. Siihen tulee Väänänen myös sitten KKP-pelaajista. Mennään siis U8 Leijona liikaa täällä Jäälin hallissa. Nyt on Pirnes aivan vapaa paikka ja loistava torjunta Pekkalalta. Ottaapa kyllä Pekkala huippuun torjunta. Pirnes hakee hyvä vedo ja Roope Pekkalalta ilmiömäinen torjunta. 3-2 johtaa Muik. Rusanen. Ja sitten Rusaselta vähän, no pääsee uudelleen kiekkoon. Pääseekö toimittamaan Rusasen toimitusmaalia? Niina paikkaa, ei aivan onnistu. Olipa lähellä, että Lauri Savolainen saa. Ja sitten Pirnes iskee vastaan. Pirnes vie rystylle, mutta on liian pienessä. Tämä tavallaan ajanut jo maalista ohi. Ja tuossahan näyttää olevan näköjään Muikin valmennustiimissä juuri tuo UU:ssakin mainetta. Niitä nyt Harri Höylä Pirnes tuossa häärii tuossa pelaajien keskellä. Toimii siis näköjään tässä Muikin U8-joukkueessa valmentajana. Täällä on suuren urheilujuhlan tuntoa täällä Jäälihallissa. Tässä on niin kuin aitoa sitä liikunnan riemua. Ja nämä jätkät on sen takia täällä, kun nämä tykkää pelata. Tässä on mukava nähdä, kun vaihto, kun tulee komennus. Tullaan täysillä ja mennään täysillä myös kentälle. Jokainen tykkää kiekosta ja haluaa sitä laittaa sitä mustaa tuonne. Vastustajamaali Kemppainen. Hyvä katko siinä Tervolta. Sitten pitkä kangas laittaa oma maali Taise kiekkoa sinne ensimmäisenä Nousiainen. Korkala tulee hyvin tilanteeseen, Nousiainen jäänpintaan. Tässä on 9 minuuttia peliaikaa jäljellä ja sitten maalin edessä siitä Elmeri Pikkuahon toimitus. Sen katkoi kuitenkin KKP-pelaajat. Ja näin kiekon nappaa Elmeri Tervo Muhoksen jääklubin pelaajista. Elmeri Tervo siitä täältä yrittääkö, pääseekö tuomaan. Hyvää syötä Tervolta ja siitä Rytilä lähteekö toimittamaan. Pikku Aho Korkala. Mukava nähdä, kun tuossa osa pelaajista jo hakee niinku syöttöjä jo tässä iässä. Monesti ne tässä iässä sitä halutaan yksi ratkoa, mutta mahtavaa nähdä, että jos tässä iässä alkaa jo pelaajat vähän jo katselemaan, että tuossa kaverillakin paikkaa. Nyt lähtee Korkala tuomaan kiekkoa. Korkala siitä, mutta siinä pääsee Kemppainen väliin ja Kemppainen heittää kiekkoa Muikin päätyyn. Sinne luistelee Elia Rytilä ensimmäisenä. Rytilä laittaa kiekon Tervolle ja näin tulee Elmeri Tervo kiekon kanssa Muoksen jääklubin pelaajista. Hakee maalille vetoa, sieltä torjuu kuitenkin Pekkala. 8 minuuttia peliaikaa jäljellä. Ja nyt kiekon perä luistelee sieltä sitten Veetu Kemppainen, mutta samalla kuulutetaan vaihto, joten 8 minuuttia peliaikaa jäljellä. Tämän käsittääkseni, vai eikö ensimmäistä erää siis 8 minuuttia jäljellä ja Partavekekään tässä ei ole nyt ihan kartalla, että paljonko tämä tunnin vuorohan tämä on, mutta
En ole ihan kartalla, että kauanko tässä ja pelataanko tässä niin kuin monta erääkö. Mutta joka tapauksessa tasainen peli. Viereisellä kentällä lukemat 5-1. Kärpät johtaa siellä KKP Bluuta vastaan. Ja tässä sitten lukemat ovat 3-2. Tasainen peli käynnissä. Nyt on hyvin pelaa tässä tilanteessa kyllä tuo Aimo Nousiainen. Loistavaa pelaamista. Siinä oli Pirnes tulossa kiekon kanssa. Nousiainen tuon kiekon ottaa ja lähtee nostamaan sitten sieltä KKP:n hyökkäystä. Hakee syöttöä, mutta tilanteessa on sitten siellä katkomassa Eleni Jaakola. Näin. Kuka siitä kiekkoon pääsee? Siihen pääsee Pirnes. Eli Pirnes. Täältä Pirnes lähtee kiertämään maalia. Syöttääkö? Siinä olisi ollut Pikkuaholle syöttöpaikkaa. Siinä Renne Pikkuaho vähän oottelikin syöttöä, mutta Pirnes toimittaa itse ja hyvin torjuu Pekkala ja kiekko kimpoilee aina tuonne toiselle kentälle. Roope Pekkala on ottanut kyllä muutaman kunnon torjunnan. Sama pitää kyllä sanoa Jami Tuppuraisa toisessa päädyssä. Kyllä mahtavaa nähdä, että tämä ikäiset on napsiin välillä. Hieno tuota kiekkoa kiinni. Savolainen. Lauri Savolainen. Nyt pääsee Savolainen sieltä oikealta, mutta Pirnes tulee tilanteeseen ja nappaa kiekon. Aika rohkeasti oma maali edestä yrittää tulla ja siihen on päästäkin Rusanen lyömään, mutta maalivahti Tuppurainen on hereillä. Tuppurainen näyttää maalilla, että hereillä ollaan ja siitä sitten Pirnes lähtee harhautellen tuomaan. Nyt on Pirneksellä paanaa tulla läpi, siitä Pirnes nostaa, mutta nostaa rystyltä yli ja kiekko aina tänne toiselle kentälle. 3-2 KKP, anteeksi Muikki johdossa, KKP vaihtia vastaan ja tässä vaiheessa vaihto. Ilmeisesti kuva toimii ihan hyvin, ainakaan ei tullut pahemmin sieltä. Tässä oli tosiaan alussa vähän meillä nettiongelmia, niin hyvä jos saata selvää tästä. Äänet kuuluu ja kuvakin toimii sinne ja toivottavasti ei ainakaan pahemmin pätki. Niin on tää mukavaa olla kyllä seuraamassa täällä. Kun Kemppainen nappaa siitä kiekoja ja lähtee tuomaan, siinä kuitenkin Pikkuaho luistelee vierellä. Kemppainen, Pikkuaho kaatuu ja Kemppainen samoin myös jäänpintaan tuolla maalin takana. Tilanteeseen tulee Rusanen, siitä Rusanen toimittaa kuitenkin maalista ohi. Kiekko tulee sieltä sitten Joa Pitkäkankaalle. Kemppainen, Pitkäkangas takaisin Kemppaiselle. Kemppainen laittaa kiekkoa tuonne maalin taise sinne Rusanen ensimmäisenä. Kiekkoon, Aatos Rusanen. Näin nappaa Korkala kiekon ja siitä lähtee, yrittää lähteä Korkala, mutta välissä on kuitenkin tuo Pitkäkangas. Siellä vähän jäänpinnassa käy Kemppainen. Siitä Korkala, pääseekö tuomaan Korkala? Siitä kiekkoa tuo Korkala. Veto lähtee ja hyvä Pekkalan torjunta. Korkala pyöräyttää maalille ja maalivahti Pekkala selvittää tilanteen. Siinä Korkalalla kyllä nälkää on tehdä maalia. Hän on pari maalia iskenyt jo tässä pelissä. Sitten kiekossa Elmeri Tervo. Tervon syöttö. Se tulee Rytilälle ja Rytilä viereen Korkalalle. Hienosti kiekko liikkuu ja Korkala toimittaa ja Pekkala torjuu jälleen. Sitten uutta paikkaa ja Pekkala torjuu Tervon vedon. Ja kiekon nappaa Kemppainen, Peetu Kemppainen lähtee nostamaan Korkala siinä. Yrittää jopa vähän tapparamaisesti koukata sieltä. Siinä kaatuu kuitenkin omia aikojaan Kemppainen. Siinä Korkala selvästi yritti vähän lähteä kahvaamaan. Luuli, että pelataan vielä 90-luvulla, kun tuota kahvaa, mutta 2000-luvun alulla, kun kahvaaminen oli vielä sallittua. En tiedä, onko iso isä Etku sitten opettanut tuota, että vähän koukkua. Virveliä voi laittaa kainaloon. Ehkä Etku ruukaa sitä laittaa tuolla Vuoksen jäähallilla aina joskus vuorolla, niin ottaa siinä vähän kyytiä toiselta. Pirnes. Lopulta siellä Tuppurainen kuitenkin torjuu. Nyt lähtee Pirnes. Palelaukaus. Kiekko jää matkasta. Väänänen. Pikkuaho. Sitten Kemppainen. Jaakola. Lenni Jaakola. Syöttö maalin eteen. Semmoinen runtlamainen rohkea syöttö omaa maalin eteen. Ja siitä sitten putsaa. Siinä ei ollut ihan hereillä. Onko mitään vetoa Pirneksetä? Jälleen Pekkala torjuu. Pekkala ottaa aivan maagisia torjuntaa kyllä maalissa. Siinäkin oli Pirnekseltä hyvää vetoa. Ja Pekkala torjuu. Kauanko? Onko tässä kaksi erää? Yksi
1.24 minuutin erä. Okei, 1.24 minuutin erä, eli vajaa 3 minuuttia peliaikaa jäljellä. Ja sitten tulee Pirres vaikka ja yläputkeen käy. Hyvin on Pekkala mukana ja yläputkeen ottaa tuo veto. Pirnes. Nyt Pirnes hakee sitä maalia ja tekee sen maalin. Sieltä se tulee Eeli Pirnes ja tuuletukset on kyllä näyttävät. Sehän näytti Partavikille siinä haastattelussa silloin niitä tuuletuksia, että minkälaista ne on. Ja kyllähän näyttää nyt se sitten täällä kentälläkin, kun tekee tuo maalin. Ja tilanne jatkuu, Pirnes hakee seuraavaa. Pirnes toimittaa kiekon tänne ristikulmaan. Siihen tulee sitten Savolainen. Uudelleen Savolainen. Pääseekö Savolainen lähtemään sieltä nostamaan väkisin? Vaikka siinä yrittää pelaaja, että nyt on vaihto ja Savolainenkin lopulta malttaa sitten lähteä. On se varmaan ottaa päähän vähän, kun olet pääsemässä läpi ajoon ja yhtäkkiä kuulutetaan, että vaihto, niin ei siinä auta sittenkö tulla vaihto. Mutta Savolainen ei näköjään saa lisää vastuuta, kun tässä on 3 vaihtomiestä vaan KK-pelä. Muikilla on tasaan 2 kentällistä, eli 4 pelaajaa, tai yhteensä 8 kenttäpelaajaa, ja KK-pelä näyttää olevan 7, joten KK-pelä on niin kuin 3 vaihtomiestä. Nyt olisi vetopaikkaa siinä, mutta loistava Korkala heittäytyminen tuohon eteen, kun siinä ylikulju on pääsemässä vetopaikoille. Korkala näyttää siinä, jos tuli kehuttua sitä yhden KKP-pelaajan seurasydäntä, niin siinä näyttää Korkala puolesta, että kyllä Muhokseltakin tätä seurasydäntä löytyy. Pistetään kroppaa likoon joukkueen eteen. Tervon syöttömaa, nyt on aivan vapaa paikka siinä! Yrittää Pikku Aho, ja missä on kiekko? Se on räpylässä Pekkalalla. Ottaapa jälleen Pekkala huipputorjuna. Siinä on Elmeri Pikku Aholla paikka ja Pekkala torjuu. Vajaa minuutti jäljellä otteluaikaa. 3-2 johtaa Muikki. Ja sitten seuraava paikka. Veto ja Pekkala torjuu. Tervo pääsee paikalle ja jälleen Pekkala on kyllä ilmiömäisä iskussa tuo KKP-maalivahti. Nyt Korkala kiekossa. Korkala veto lähtee ja matkalla yli kuljuun. Tilanne kuitenkin jatkuu ja kiekossa Elmeri Pikku Aho. Nyt tulee Pikku Aho siitä vetopaikoille, hakee syöttöä, mutta sen blokkaa hyvin Pitkäkangas. Pitkäkangas laittaa kiekkoa Rusaselle. Näin lähtee Rusa. Nyt olisi paikka syöttää sinne. Hän hakeekin syöttöä Savolaiselle. Savolainen. Siellä se kiekko pyörii tuolla Muikin maalin takana. Hyvin tulee Rusanen tilanteeseen ja riistää kiekon Rusanen, mutta häntä vastaan taistelee kyllä siinä hyvin Tervo. Ja näin pääsee Muikki kiekkoa pelaamaan liikkeelle. Siitä tulee Elmeri Tervo kiekon kanssa, mutta ei. Anteeksi, Korkalahan se on tietenkin tuo, joka siinä tuli kiekon kanssa. Tervohan raitin pelaaja, Korkala lefti. Ja näin päättyy peliaika. Tämä ottelu päättyy Muikin voittoon 3-2. Alkaako pelit heti? Okei, pelit alkaa heti. Mä olisin muuten käynyt haastattelemaan tuota KKP-maalivahtia Roope Pekkala. Otti aivan jäätäviä torjuntoja. Ne olisi ollut mukava käydä. Joo. Pystytkö laittaa? No ei sitä kehtaa mennä haastattelemaan kesken erätauon tässä. Haastatellaan pelin jälkeen. Olisi ollut mukava käydä kysyä tuolta Pekkalalta, että mistä nuo ilmiömäiset torjunnat. Aivan jäätäviä torjuntoja kyllä otti. Joo, otetaan pelin jälkeen. Tiukka peli. KKP 2 ja Muikki 3. KKP vai Muorten jääklubi 2-4, Muorten jääklubin voitto. Ja tulos on päässä. Ja pelaako nyt KKP vastakkain? KKP Blue ja Kärpät KKP 2-6. Muikki jää tähän. Niin justi, elikkä... Joo. Kyllä, kyllä. Joo, mä otan tämän samaan kentän. Mä otan nämä, kun KKP on tässä kotijoukkue, niin mä otan KKP molempien joukkueiden pelit. Katsotaan vähän, voidaan seurata aina välillä tuota tilannetta viereisellä kentälläkin, että mikä siinä on. Niin. Mennään tällä. Mä tuun sitten Raksilaan joskus selostaan Kärpät U8-peliä. Nehän näkyy käsittääkseni Leijonat TV:ltä siinä Raksilla kakkosa, kun pelaavat, niin mä voin tulla joskus käymään siinä sitten selostamassa. Ollaan jäälihallissa, ollaan KKP:n kotikentällä, niin mennään. KKP:n molemmat joukkueet saa pääsevät nyt. Tässä pääsee itsekin näkemään. B ja Kuha on KKP:n maalissa. Kenttäpelaajat 2, Enni Louhela.
75 Huuko Hämäläinen, 37 Leo Räisänen, 5 Noa Tuohimaa, 29 Valtteri Arola, 17 Veeti Veteläinen, 6 Vili Veteläinen ja 47 Viljo Harju. Siinä siis KKP Bluen kokoonpano. Vuoksen jääklubin kokoonpano voidaan kerrata tietenkin. Maalissa 1 Jami Tuppurainen, siinä KKP pelaajat, anteeksi muikin pelaajat ovat tuossa vaihtoaitioissa. Maalissa siis Jami Tuppurainen, kenttäpelät 6 Oliver Korkala, 8 Elmeri Tervo, 9 Elia Rytilä, 10 Lenni Jaakola, 11 Eeli Pirnes, 12 Renne Pikkuaho, 17 Elmeri Pikkuaho ja 29 Jare Karttunen. KKP siis siinä. Bea Kuha, maalivahti, kenttäpelaajat 2. Enni Louhela, 75. Huuko Hämäläinen, 37. Leo Räisänen, 5. Noa Tuohimaa, 29. Valtteri Arola, 17. Veeti Veteläinen, 6. Vili Veteläinen ja 47. Viljo Harju. Onko kuva ollut ihan ok? Sieltä ei ainakaan ole tullut vielä pahemmin kommentteja siitä, niin äänet on kuulunut ja onko kuva pätkinyt? Siitä voitte ihan laittaa vaan viestiä, niin mä tiedän jatkossakin tässä jäälihallissa, kun tulee käytyä kuvaille ja selostelle. Täällähän ei ole Leijona TVtä, niin täällä saa kuvata ja selostaa ihan vapaasti. Niin mä normaalisti olen kuvannut tuolla mun videokameralla ja ottanut oman netin siihen, mutta se jostain syystä nyt ei oikein pelittänyt se netti, niin mä sitten nyt kuvan kännykällä ja ihan tällä kännykän omalla liittymällä, kun näissä halleissahan monesti aina on haasteet vähän nettiliittymien kanssa, mutta toivottavasti tämä nyt on semmoinen, että tästä jätkät pääsee kuitenkin pelin jälkeen näkemään omat suoritukset ja kyllähän se tietenkin jää varmaan jätkillekin muisto tästä, kun tämä jää tänne YouTubeen tämä peli, niin saavat sitten vaikka vähän myöhemminkin joskus katella, että miten sitä aikoinaan pelattiin siellä jäälihallin. Räisänen, Hämäläinen, Ahola, Arola sekä sitten Tuohimaa. Siinä KKP nelikko Korkala puolesta aloittamassa muikilta. Siinä on Pikkukangas, anteeksi Pikkuaho Korkala. Ja Ais Mäsimäki, kun on linja. Ais Mäsimähän on tunnetuin jääliläinen varmaan tällä hetkellä. Kannattaa teidänkin käydä kaikkien katsomassa Aismäsimän Instagramista uusi video, niin voin taata, että se saattaa muutama roskakin mennä vaikka silmään, kun hän on tehnyt Rami Määtästä aivan todella koskettava video, niin voi sanoa, että siinä voi ehkä vähän ottaa nenäliinoja ja roskia sen jälkeen silmästä pois, kun sen kattoo. Ja nyt tulee sitten KKP:ltä ensimmäistä vetoa. Tuohimaa lähtee vetämään kuitenkin maalista ohi. Nyt tulee sitten tästä Pikkuaholle paikkaa. Pikkuaho vetää loistotorjunta Pea Kuhalta. Kuha ottaa loistotorjunta. Siinä on Elmeri Pikkuaholla. Sitten Korkala tässä aivan selostamo alapuolella. Korkalan hyvät harhautukset. Korkala yrittää itse viedä maalin kulmalle. Mutta siinä Pea Kuha torju. Näin Tuohimaa. Ollaan jäälissä ja Tuohimaan sukunimi, niin kysynähän tietenkin tulee mieleen, että onko musiikaalista sukua vai onko metsäkoneurakoitsija sukua vai muistaakseni yksi Tuohimaa täältä, niin metsäkonettakin ajelee täällä jäälistä päin ja totta kai muusikkoa. Nyt maalin eteen, sieltä sitten kiekko tulee lopulta Elmeri Pikkuaholle. Pikkuaho vetää kuitenkin maalin ohi. Tervon syöttö. Rytilä syöttää Korkalalle. Mahtavasti kiekko liikkuu. Korkala vetää. Kiekko pomppii ohi. Siitä tuon Räsäsen kautta. Hienosti muikilla. Siinä kyllä pelaajalta pelaajalle kiekko liikkuu. Siinä hadettiin, että kuka vetää ja siirreltiin. Sitten Korkala. Hyvin tulee tilanteeseen siinä tuo Räisänen. Nyt tulee aivan vapaa paikka täältä. Pikkuaho ja Pea Kuha torjuu. Elmeri Pikkuaho läpi ja Pea Kuha ottaa aivan maagisen torjunnan. Tuommoinen voi puhua aivan huoletta maailmanluokan torjunnasta, kun pelaaja yksin läpi. Ja kun Pikkuahon kaltainen pelaaja vielä on läpi ajossa ja tuon Pea Kuha selvittää, niin kyllä voi olla
Siinä on maailmanluokan torjunta kyseessä. Näin laittaa siitä veteläinen kiekkoa tuonne Muikin päätyyn ja sieltä sitten Jare Karttunen Muikin pelaajista. Karttusen hyvä harhautus siitä. Sitten syöttö keskustaan. Kiekko tulee sieltä sitten Renne Pikkuaholle. Ja näin Renne Pikkuaho hyvin tulee tilanteeseen kyllä siinä tuo Louhela, Enni Louhela. Liekkö haki Louhelalle sukua, kun ollaan täällä jäälissä, niin sitä he tiedä vaikka tämäkin omaa muusikkotaustaa. Ja sieltä laittaa sitten Jaakola kiekkoa liikkeelle. Kiekon nappaa Pirnes. Pirnes siitä aika hyvillä käsillä. Pirnes ampuu ja ampuu ohi. Aika hyvin lähtee kyllä tuo Pirneksen veto, mutta ohi painuu maalista. Sieltä sitten kiekko Renne Pikkuaholle. Lukemat ovat 0-0 tässä ottelussa. Kiekossa siinä Karttunen, Karttusen puotto. Lähellä on, että siihen olisi päässyt Viljo Harju. Nyt sieltä sitten Renne Pikkuaho. Nyt maalin eteen ja Tuppurainen torjuu. Se jää tuonne Tuppuraisen suotiin. Sieltä se kaivaa Muikin pelaa sitten pois tuota kiekkoa. Kiekon nappaa Jaakola. Jaakola laittaa kiekkoa liikkeelle Tervolle. Tervon kimpussa välittömästi siinä KKP-pelaaja. Veteläinen, Vili Veteläinen heti antoi hyvän paineen. Nyt lähtee sitten tuomaan Pirnes kiekko. Hyvä Veteläisen semmoinen esto siinä pieni. Sitten Pirnes toimittaa kuitenkin maalista ohi. Ja Veteläinen ensimmäisenä kiekkoa, mutta samalla kuulutetaan vaihto. Iloisia ilmeitä näkyy tuolla vaihtoaitiossa. Kyllähän tässä on täpinää, kun junnut pääsee pelaamaan. Ja kyllä voi sanoa, että selostajallakin on iloista ilmeitä tällä hetkellä naamalla tietenkin, kun tämä on mukavaa junnukiekkoa päästä näkemään ja välittämään teille tunnelmia täällä jäälihallilta. Ollaan siis jäälihallissa täällä. Legendaarinen jäälihalli. Kilmingin kiekkopoikien kotiluola. Korkala. Siitä Korkala lähtee. Vähän meinaa kiekko jäähän matkasta ja siihen heti pääsee KKP pelään. Nyt tulee tästä paikka KKP:lle. Veto ja Tuppuraisen loistava torjunta. Valtteri Arola pääsee vetämään ja Tuppurainen torjuu. Olipa hyvä yritys siinä Valtteri Arolalta, mutta Tuppurainen vetää pidemmän korre. Nyt on molemmilla joukkueilla ollut ainakin yhdet aivan maailmanluokan paikat. Ja nyt on paikka ja sinne iskee Korkala kiekon maaliin. Näin ja Korkala, pistääkö viulut? Oli lähellä laittaa, mutta ei ehkä sitten kuitenkaan ihan loppuun asti tuota viulua lähde soittamaan. Oli siinä. Oliver Korkala maalin tekijänä. 1-0 johtaa Muhoksen jääklubi, kun kiekkoa hakee sieltä Elmeri Tervo. Tästä Tervo näin pyöräytyy. Se tulee suoraan kuitenkin Arolalle. Arola, jolla oli hetki sitten aivan maaginen paikka. Tuppurainen veti pidemmän korren. Elmeri Pikkuahalla puolestaan oli se läpiajo Muikin pelaajista ja siinä Bea Kuha. Loistava torjunta. Näin sitten kiekko sieltä. Räisänen laittaa kohti Tuppuraisen maalia. Tuppurainen torjuu. Pikkuaho tulee hakemaan sitä kiekkoa. Arola kuitenkin ensimmäisenä. Sitten Korkala. Näin lähtee Korkala. Nyt pitäisi olla vaihoaika. Jaha, vaihto tässä vaiheessa. Ja näin sieltä tuomari heittää kiekon liikkeelle. Tämä on aina mielenkiintoinen nähdä, että mihin se heittää tuo. Ja sieltä hadetaan sitten. Nyt tulisiko, ei aivan saanut siitä tuo Enni Louhela tuota kiekkoa. Mutta KKP:lle on tulossa paikkaveto ja Tuppurainen torjuu. Tuppurainen ottaa hyvän torjunnan siinä, kun siinä on KKP-pelaajalla vetopaikka. Viljo Harju pääsi yrittämään. Sitten Pirnes. Pirnes sieltä toimittaa, mutta sivurautaan ottaa. Ja ensimmäisenä Enni Louhela vastaa, Pirnestä vastaan taistelee. Tuolla Enni Louhelalla on tuommoinen pinkki kypärä. Nyt lähtee sieltä kuitenkin Jaakola vähän omiin päin luistelemaan. Tuo Keijon kanssa KKP-pelaaja. Sieltä. Lopulta kiekko sieltä sitten Renne Pikkuaholle, mutta hyvin tekee töitä Enni Louhela ja pääsee pelaamaan. Nyt on paikkaa siitä ja ei, kun hyvin tulee Jaakola saa mailaa väliin. Viljo Harjulle pelasi kyllä hyvin Enni Louhela paikkaa.
mutta niin vain sai siihen muikin pelaaja mailaa väliin. Veteläinen. Nyt Enni Louhela, yrittääkö vanhanaikaisella, mitä tekee? Sinne tulee kuitenkin tilanteeseen KKP-pelaaja Pikku Aho. Ja sitten Pirnes. Pirnes virittää ja ampuu maalin! Näin siitä pistää Eeli Pirnes kiekon maaliin ja muikki johtaa 2-0 tätä KKP vai Pluuta vastaan. Semmoinen Kristian Ruuttumainen ratkaisu, kun lyöntilaukaus lähtee läpi, josta Ruuttuhan yritti kerran jossain MM-kisoissa rankkarista, niin samanlaista. Silloin ei Ruuttu onnistunut maalityössä, mutta nyt Pirnes onnistuu lyöntilaukauksella läpi, josta kiekko maali ohi tuo maali Veija Kuhan, joka on esittänyt kyllä kans ilmiömäisiä otteita maalilla. Tuolla virtaa puolestaan tällä KKP:n toisella maalivahdilla, kun vaihto on käynnissä, niin hänkin käy ottaa siellä vähän luistelua. Katsotaan pelin jälkeen, jos tuossa voisi pääsisi jotakin pelaajaa vaikka haastattelemaan. Tietenkin toisaalta nämä on kyllä niin pikkujunnuja, että se on tietenkin aina vähän niin ja näin, että mutta kyllä tosiaan vanhempia on, niin voi ainakin kysyä, että saako jotakin junnua haastatella, että ei tule siitä sanomista sitten ainakaan, että liian pieniä tänne YouTubeen on kuvattu. Nyt ollaan kuitenkin sen verran etäisyydellä tässä, että näitä ei sillain tunnista, että ei varmaan pitäisi olla. On kyllähän ennen peliä ainakin KKP ryhmässä ja tuolla katsotaanpa tilanne, kun Korkala tulee ja tekeekö, ei saa maalia, vaan sen torjuu Veija Kuha. Kuha torjuu, siinä Korkala yrittää ainakin 3 kertaa. Edelleen pysyy Korkalalla kiekko, syöttö maalille. Niin tosiaan, katsotaanpa Tervo pyöräyttää rystillä niin siitä, että onko ok tulla kuvaamaan tämmöistä peliä, näin pienten peliä, niin ainakin KKP-vanhempien ryhmässä oli kaikki näyttänyt vihreää valoa ja samaa muikin puolelta. Sieltä kans annettiin vihreää valoa ehdottomasti. Voi tulla ja tolppaan käy, nyt on lähellä. Siinä tuulettaa pelaaja, mutta se onko tolpassa ilmeisesti. Arola tuulettaa siinä, vähän levittelee käsi, että eikö mukaan ollut maali. Mutta se taisi olla tolppa vaan. Mutta lähellä on KKP:n kavennusmaali. Sitten Tervon heitto maalille menee takakulmasta ohi. Elmeri Pikku Aho. Ja nyt tulee siitä Korkalalle paikka. Ja Kuha torjuu. On kyllä hyviä torjuntaa Veija Kuhalla. Se oli Korkala läpi, mutta Kuha torjuu. Näin lähtee KKP. Tulee hyvä Korkalan katko. Tilanteen. Ja nyt Korkala, pääseekö jälleen tästä yrittämään rystyveto, Jakuha? Ei se helpolla mene. Nyt on molemmilla joukkueilla 4 vaihtopelaajaa, että KKP tällä Bluellakin on yhteensä 8 kenttäpelaajaa, kun tuolla Vaitilla oli 7 pelaajaa. Noho, tuomari päättää puottakin kiekon yhtäkkiä tänne ja sen nappaa sitten Louhela. Louhela laittaa kiekkoa liikkeelle. Karttunen, Jaakola, Harju KKP-pelaajista, kiekko tulee kuitenkin Pikku Aholle, Renne Pikku Aholle, hyvin laittaa siinä itseään likoon tuo se oli Vetelä, Veeti Vetelän, joka laittoi itseään hyvin likoon, mutta nyt tuli Pirnes ampuu, Pirnes siinä jäänpintaan tilanteen jälkeen ja ei siinä tuossa tai kipeää paljon käyä, kun nuo laijat on tuommoista, ne antaa hyvin periksi, niin Pirnes saman tien pomppaa ylös siitä ja on valmiina jatkamaan. Pirneksen serkkupoikahan pelaa tuolla Kärpät U17, välillä U18 tiimissä ja sitten U17. Jokelle vaan terveisiä, Partavekeltä sattuu tätä peliä katsomaan ja on siellä Tomas kans tämän Eelin serkkupoika ja sitten on vielä tuo nuorimmanen sitä kolmikosta alla alakava, mutta nyt se on ihan nimiä heti päähän. Pirnes vetää lähellä on. 12 minuuttia peliaikaa jäljellä ja Pirnes. Kiekko tulee kuitenkin tänne. Siitä Pikku Aho vetää kuitenkin maalista ohi.
Näin on vaihdettu ja Korkala siihen pääsee kuitenkin Tuohimaa väliin. Hyvin katkoo siellä Tervo. Tuohimaa ei päässyt siitä syöttämään. Siinä olisi ollut pelikaveri aika vapaana. 2-0 johtaa Muikki. Kyllä tekisi pelille hyvää KKP saada tähän kavennusmaali 2-1. Eikä päästä Muikkia tästä ainakaan iskemään lisää maalia. 2-0, niin tämähän on maalin peli periaatteessa. Tiukkaa vääntöä. Kiekko nyt siellä maalin edessä ja jälleen Kuha torjuu hyvin. Siinä on heti kärkkänä Tervo paikalla hakemassa tuota kiekkoa, mutta hyvin Kuha torjuu. Ja sitten lähtee nostamaan siitä KKP-hyökkäystä sinne toimitusta maalille. Mutta vähän jää vajaksi tuo Räisäsen veto. Ja näin tulee sitten Tervo. Tervo ampuu ja onko maali? Eikö ole? Aika lähellä se kyllä on maalia, mutta tuomari levittää kädet, että ei ole maali. Se oli kyllä nippanappa. Jos pelattaisiin isommista panoksista, niin siinä ehkä käytäisi videolla jopa katsomassa. Lähellä se joka tapauksessa oli. Korkala harhauttelee, sieltä tulee Korkala ja vetää kiekon maaliin. Näin Oliver Korkala. Ja minkälaiset on tuuletukset? Sieltä pistää pienet tuuletukset tähän päälle ja 3-0 johtaa sitten Muik tätä ottelua. Oliver Korkala maalin tekijä. Kiekko tulee sieltä sitten Elmeri Pikkuaholle. Hyvin on Tuohimaa siinä välissä. Tuohimaa. Karola, lopulta kuitenkin vaihto ja siitä sitten katsotaanpa tätä vipinää, mitä tässä käy. Niin ei saa päästää tuonne, ne pitää ensin päästä nuo kentälle ja sitten nämä pääsee tuonne vaihtoon. Joo, noin pääsee mennä. Harju. Harjun syöttö. Pikkuaho. Renne Pikkuaho. Oma maalin kiertää sieltä oman Tuppuraisen vartioman maaliin. Kiekko liikkeelle siitä Jari Karttuselle. Välissä kuitenkin sinipaitoja ja sieltä sitten Louhela kiekkoon, mutta siinä tulee Pirnes ja Pirnes nappaa pelivälineen. Näin lähtee Eeli Pirnes hyvillä harhautuksilla aika rohkeilla ja nyt on Pirnes tulossa. Pirnes ampuu ja ampuu kiekon maaliin. 4-0 siirtyy johtoon tässä. Ja Pirnes näyttää ihan kunnon tuuletukset. Semmoiset Patrick Laine-maiset tuuletukset pistää Eeli Pirnes tuohon maalin jälkeen. Ja Eeli Pirneksen maalilla Muikki on nyt 4-0 johdossa. Tuolla viereisellä kentällä Kärpät johtaa 3-0. Tiukempi peli on siinä käynnissä. Onko siinä sitten taas ollut tämä Muikin tuo KKP-maalivahti liekeissä tuolla maalilla? Sehän on tuo Roope Pekkala, joka on tuossa KKP-maalissa Kärppiä vastaan. Oli aivan maaginen tuossa Muikkia vastaan ottelussa. Siellä jälleen torjuu Pekkala, aika huipputorjunta siinä nähdään. Ollaan kuitenkin tässä pelissä, niin tulee tämä KKP:n Blue-joukkueen peli. Peli kanssa tässä kuvattua ja selostettua Louhelalle. Pelataan kiekkoa sinne pinkkikypäräinen Enni Louhela kiekkoon. Näin sitten pääsee siitä Karttunen. Karttunen lähtee nostamaan itse täältä jalalla. Hyvin on pääsee väliin siihen Veteläinen ja näin sitten vaihto. 8 minuuttia peliaikaa jäljellä. Lukemat ovat 4-0 tai 0-4 KKP ensi mainittuna kotijoukkueena. Kiekon perään Korkala. Korkala syöttää Tuohimaa. Nyt on Tuohimaalle tulossa tonttia. Tuohimaa, mutta ei saa ihan semmoista kunnon vetoa ehkä siinä aikaisesti, minkä olisi toivonut. Ja näin kiekko lipsahtaa sitä ohi. Ja sitten maali eteen hakee syöttöä. Pääseekö Tuohimaa yrittää semmoista Timo Susimaista kääntölaukasta? Ei pääse, vaan Korkala hakee maalia. Ja Kuha torjuu. Korkalalla tuntuu nälkää olevan. Hän on iskenyt nyt molemmissa peleissä 2 maalia ja janoaa selvästi kolmattakin osumaan. Tuohimaa, mutta väliin pääsee Korkala ja siitä on paikka ja Kuha torjuu. Näin nappaa kiekon sieltä sitten Arola. Arola syöttö. Tervo. Tuohimaa. Pääseekö lähteen? Ei pääse, vaan Tervo nappaa kiekon. Se Tervo jään pintaan. Tuohimaa isä kiekkoa matkaan. Entä sieltä sitten maalin eteen, mutta ei aivan onnistu. Sinne hyvin pelasi maali eteen Räisänen kuitenkin kiekkoa. Tuohimaa. Nyt pääsee Tervo lähteen nostamaan. Sitten pyöräytys tulee Korkalla. Nyt on Korkalla paanaa.
Korkala vetää ja Kuha torjuu. Siinä vähän pääsee hyvin kyllä väliin tuo Hämäläinen, Huuko Hämäläinen pääsee hyvin väliin ja siitä sitten Kuha nappaa torjun. Arola. Arolan syöttö ja jälleen Korkala pitkällä mailalla kyllä Korkala pääsee siitä. Korkala. Korkalan syöttö puottaa näköjään omiin, rauhoittaa omiin, kun joukkue johtaa, niin ilmeisesti alkaa jo pelaamaan aikaa, mutta eikä nyt tässä vaiheessa kannata vielä alkaa. Ja nyt on paikka Muikilla, anteeksi KKP:llä, mutta ohi menee tuo yritys. Siinä oli loistava paikka kyllä KKP-pelaajalla. Se oli Räisänen tuo pelaaja, Leo Räisänen, jolla oli aivan huipputontti, mutta pikkusen menee ohi. Vähän sihtiä Leo nyt tarkemmaksi, niin kyllä ne alkaa uppuamaan tuonne maaliin. Ei se joko napsu sivuun, niin silloin menee. Hyvä yritys kuitenkin. Täältä kiekko on Karttunen. Veteläinen tulee kimppuun. Louhela tulee myös tilanteeseen. Sitten Jaakola Muikin pelaajista. Viitisen minuuttia vähän reilu peliaikaa jäljellä. Kiekko Pirnekselle. Siihen pääsee Louhela hetkeksi. Nyt nappaa Eli Pirnes kiekon ja lähtee tuomaan. Syöttö kuuluu vaihtoaitiossa, mutta ei Pirnes syötä. Pirnes ampuu. Pelaajia, kyllä omia pelaajia tuolla vastustajan maalilla odottamassa syöttöäkin. Sitten Veteläinen. Veteläinen toimittaa kaukaa. Tuppurainen torjuu ja siihenkö se pomppii Louhelalle. Ei aivan onnistu Louhela tuosta irtopalaa maaliin asti laittamaan. Harjuki tuli tilanteeseen. Sitten Louhela pääsee kiekkoon. Louhela. Uudelleen Louhela siellä kiekon kanssa. Syöttö. Ja siitä yrittää heti ampua. Vili Veteläinen, mutta ampuu maalista ohi. Kyllä tässä KKP:lläkin omat hetkensä on, mutta pikkusen tarkkuutta sihtiin, niin kyllä ne rupeaa maaliin uppuamaan. Mutta nyt tulee paikkaa tästä. Pikku Aho ja tekee maalin. Näin iskee Renne Pikku Aho kiekon maaliin ja Muikki johtaa 5-0. Renne Pikku Aho maalintekijänä. Kyllä KKP:llä monta paikkaa on ollut myös. Pikkusen sitä, niin kuin sanoin aikaisemmin, että sihtiä vielä kohille ja se pikku napsu vielä lisää siihen, niin kyllä tulosta rupeaa tulemaan. Täällä Helmeri Pikku Aho, Tervo. Siinä kaatuu Korkala, mutta pääsee uudelleen kiekon nappaamaan. Korkala ja maalille yrittää survoa sieltä. Nyt pitää katkaista tämä puhelu, kun joku yrittää soittaa. Minuuttia peliaikaa jäljellä. Muikki johtaa 5-0. Ollaan tuolla Muikin päädyssä. Sitä KKP:lle tuleeko tilannetta? Ei tule. Ja sitten on paikka tästä. Tervo. Tervo vetää ja vetää kiekon maaliin. Onko Elmeri Tervollekin taitaa olla toinen maali? Onko toinen maali tälle kasille? Okei. Okay. 11 ja kutonen on tehnyt 2. Korkala ampuu ja Kuha torjuu. Kuha kattelee ihan muualle, mutta torjuu silti. Sitten Tervo. Korkala. Korkala uudelleen ja tekee kolmannen maali. Heitetäänpä Korkalalle tämmönen kipparin pizza lippalakki muistoksi. Kolmas maali. Oliver! Hei, ota lakki. Kolmas maali Oliver Korkalalle, niin heitetään lippalakki muistoksi. Tuonne kipparin pizza lippalakki muistoksi. Tekee kolmannen maalin tässä pelissä. Maalintekijä,
vajaa 2 minuuttia peliaikaa jäljellä. Lukemat ovat nyt 7-0 tässä. Tuossa viereisellä kentällä 4-0. Katsotaanpa tilanne, kun Kärpillä paikka, mutta yli nostaa siitä Pekkalan vartioman maaliin. Täällä sitten kiekko on Pirnes. Pirnes syöttää maalille, siellä on paikkana, mikä Kuhan torjunta! Olipa hyvin pelattu, Pirnes pelaa maalille Karttuselle paikkaa, loistava Pea Kuhan torjunta. Tuli jokaiselta noilta 3 pelältä erinomainen suoritus, niin tuo Pirneksen syöttö. Ja sieltä maali edestä yritys ja sitten vielä tuo Kuhan torjunta, niin jokainen pelaaja tekee kyllä hienon ratkaisun tuossa tilanteessa. Tällä kertaa maalia ei kiekko mene, mutta se oli Kuha oli paikalla. Karttunen. On tää mukavaa katseltavaa. Sitten Pirnes ampuu ja Kuha torjuu. Pikkuaho. Harju. Viljo Harju oma maalin kiertäen. Sieltä sitten kiekko tänne Pirnekselle. Pirneksen syöttö. Pirnes on alkanut nyt syöttelemään ja tekee tilaa toisille. Hyvä tuo oikea meininki, että laitetaan kiekkoa liikkeelle, kun pelaajalla on paikkaa maalle. Siinä pelaa Karttuselle paikkaa, mutta Karttusen veto menee vaan vähän ohi. Mutta on mahtavaa nähdä, että tässä iässä osa junnuista niin näkee tuota kenttää niin, että ne pistää kiekkoa liikkeelle. Ja näin soittaa summerita, pitäisi soittaa ainakin, kun näin on aika päättynyt. Ottelut on päättynyt. Saako tikapuut tähän? Mä lähden heti tästä alas, niin mä lähden ottaa jonkun haastattelun. Lähdetään saman tien ottaa jonkun haastattelu tuosta allaalta. Kyllä mä luulen, että ainakin jotakin pelaajia siinä pystyy haastattelemaan, että ei ainakaan kukaan sano sitten niistä, että ei saisi. Mä nämä tikkaat täältä alas. Mä käyn kysyin tuosta noin, niin saa varmaan haastatella sitä, mikä se olikaan, se Pekkala? Saa. Mikä Pekkalan etunimi oli? Roope Pekkala, joo. Käyvä Roope Pekkala ainakin haastattelee. Ihan jäätäviä torjuntoja otti ja kyllähän tuo PA Kuha kanssa maalilla. Otteluiden tsempparit palkitaan. Elikkä täältä ensin. Muoksen jääklubin tsempparipalkinto. Jare Karttunen, Muoksen jääklubin tsempparipalkinto. Ja toinen tsempparipalkinto. Kotijoukkue KKP. Tsempparipalkinnolla. Ja numero 2, Enni Louhela. Enni Louhela. Ja sitten jatketaan tulostaulun päästä. Katsotaanpa tulostaulun päästä, ketä siellä palkitaan. Palkitaan ensiksi Kärppien tsempparipelaaja. Aloitetaan numerosta 14, Justus Ilkka. Justus Ilkka, Kärppä pelaa. Katsotaanpa täältä myös tuo... Pistäkö korkalla lippalakin päähän, niin saako ottaa haastattelua? Saako pienen haastattelun? No niin, laitahan Oliver lippis päähän, niin... Kotijoukkue, KKP, Vaihto. Laitahan lippis päähän. No niin, Oliver Korkala, hattu temppu, mitkä fiilikset? Ihan hyvät. Okei, minkälaista Muoksen jääklubissa kiekkoa pelata? Onko mikä sinut on saanut aikoinaan innostua jääkiekosta? En tiedä. Kuka on suosinkin jääkiekkoilija? Onko Esa sun pappa? Joo. Laitaanko Esalle terveisiä? Joo. No minun partavikiltä kanssa. Jees. Käyttöön. Parin pizza. Hyvä. No niin, ei voita kuin tsemppiä ja onnittelut muikille ja 3 maalista Oliverille. Katsotaanpa sitten se maalivahti. Onko tuo... Bea, saako pari sanaa kysyä? Saako? Bea Kuha, aivan jäätäviä torjuntoja. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Mistä kopoot? Oli mahtavia, kun siinä pääsi monta kertaa muikin pelaaja läpi ja sä torjut. Missä Pekkala? Pekkala, saako kysyä pari kysseriä? Otatko sun etunimi? Roope Pekkala.
Joo, mä siinä tosiaan kun kuvasin siis muikkia vastaan sen peliin, niin ahteli mennä tähän sivuun, että menneen tuu. No, sanoppa kuka sun suosikki maalivahti on? Ai liigasta. Vaikka SM-liigasta, niin? No, varmaan Joel Blomqvist. Joel Blomqvist, siis Kopo. Mulla on ihan sama, mutta elä vielä karkaa, niin voitko vähän vielä kuvailla noita? Siinä eka pelissä, sen mä kuvaan siinä, näkkii sun torjunnat, niin ihan maagisia. Niin. Tuntuuko, että tänne oli hyvä päivä? Joo. Joo. Mikä sut on saanut innostua siitä, että sä oot just maalivahtina? Mä tiiin, mä kotona alkoin testailemaan maalivahin, kun mä sain joulupukilta jääkiekkokummet. Sitten mä alkoin testailemaan, niin sitten mä alkoin tykkäämään maalivahin. Sait joulupukilta maalivahivarusteet niin. Ja alkoin testailemaan. Niin, ja sitten mä halusin alkaa. Aivan mahtavia torjuntoja. Haluatko laittaa jollekin terveisiä? No, en. Laitatko vanhemmille? No, okei. Ja vanhemmille, tiedätkö semmoista kuin Ice Machine Man? En. Okei, mä tois laitettu Ice Machine Manille terveisiä, mutta hienoa Roope, ei muuta kuin kopoot tuohon ja tsemppiä jatko. Joo. Kiitos. Saanko mä? Saa tietenkin tulla. Mikäs nimi? Aatos. Aatos. Ja no, mikä sukunimi? Rusanen. Aatos Rusanen, sähän teki tekapelissä maaliinkin. Miinuskulmasta. Miinuskulmasta maali. Voitko kuvailla tuota? Onko tuo vähän semmonen maali, että aina kannattaa yrittää? Kyllä. Se meni tavallaan tuurilla ja tavallaan ei. No, juuri näin, tavallaan tuurilla, mutta tavallaan ei, koska sä yritit siitä tilanteesta. Joo. Miten muuten kuvailit? Kaksi peliä oli Aatos tässä, niin oliko kiva pelata? Joo. Onko jääkiekossa parasta? Mikä on jääkiekossa parasta? Sanonpa ihan rehellisesti. Kaverit ja sitten peli. Voi että, pistä kopoon. Kaverit ja peli, niin voiko sitä paljon parempaa olla? Joo. Kuka Aatoksen suosikki jääkiekkoilija on? Lasketaanko ne, jotka on myös ei enää pelaa? Kuka lasketaan, totta kai. Lasse Kukkonen. Oi, että mulla on ihan sama. Lasse Kukkonen on aivan jäätävä. Kyllä. Onko teillä hyvä porukka tämä KKP-joukkue? Mm. Onko kaikilla hyvä meininki? Mm. Ootteko te kavereita kaikki keskenään? No, joo. Hienoa, mukava kuulla. Haluatko laittaa jollekin terveisiä? No, ainakin sukulaisille. Sukulaisille terveistä. Kiitoksia oikein paljon, Aatos Rusanen. Ja haluatteko loppuun jätkät huutaa vielä ja tytöt, niin KKP kerran tähän, niin siihen päätetään lähetys, niin huutatte kerran KKP. YKK! Eihän tuo kuulu mihinkään. YKK! Ja kerran kolmannella, nyt lähtee sitten niin paljon, että jäälihalli kattokaa vähän ilmassa, joko? Tuu sinäkin ennitä niin jäälle huutamaan, niin YKK! No niin, hyvä. Kiitos ja kaikille kopot vielä tuosta. Jes, hyvä. Tsemppiä jatkoa. Kiitoksia, kun sain tulla kuvailemaan ja selostelemaan. Oli mukava käydä täällä jäälihallissa. Teillä on hyvä meini. Kiitos.